Millaiset ovat puutuotealan näkymät tällä hetkellä, toimialapäällikkö Inka-Riina Sipiläinen? Puutuotealalla menee ihan hyvin tällä hetkellä. Ala on kuitenkin hyvin rakentamiseen sidonnainen ja suhdanneherkkä. Tänä vuonna rakentamisen tahti on jo hidastunut viime vuodesta, mutta kotimaan markkinan kysyntä on edelleen hyvällä tasolla. Ja jos katsotaan viennin lukuja, niin tämän vuoden alkupuolisko, niin viennin arvo oli noin 3% suurempi kuin viime vuonna vastaavana ajankohtana. Ja mä uskoisin, että päästään siihen noin 3 miljardiin euroon viennin arvossa puutuoteteollisuudessa. Sahateollisuudessa kilpailukykyyn vaikuttaa tukkipuun korkea hinta. Sahojen tuotantokustannuksista noin 2/3 tulee raaka-ainekustannuksista. Ja sahateollisuuden kannattavuus on ollut syynä siihen, että investointivelkaakin on kertynyt. Globaalilla tasolla puutuotteiden kysyntä tulee jatkumaan hyvänä. Ja erityisesti puurakentamisen osuus tulee kasvamaan. Nyt on myös hyvin otollinen aika täysin uudenlaisille puupohjaisille tuotteille ja innovaatioille. Ja uskoisinkin ihan lähitulevaisuudessa jo nähdään kiertotalouteen sopivia ratkaisuja ja muovia korvaavia tuotteita puutuoteteollisuudestakin.